niin, minulla on nyt hauska kesäloma. Oikeasti? Tämä kamera lagaa. Mitä ihmettä tapahtuu? Mario, mitä tapahtuu? Miksi näytän niin omituiselta? Auttakaa joku! Mitä minä voin tehdä? Mario Okavi, miksi minulla on noin iso nenä? Sinä näytät todella oudolta. No niin, näyttääkö minun vatsa niin vähän oudolta? Näytät paksulta, Luigi. No, se on kyllä totta. No, miksi minulla on noin iso nenä? Auttakaa joku! Terve! Nyt minulla on kesälomaa. No niin, minä tulen, Luigi. Mario YK5 kesä. Ensin virkistävä auringon alla oleminen. Mitä sinulle kuuluu, Luigi? Ihan mahtavaa. Oikeasti. Tähää! Trampoliinissa on kivaa. Kyllä. Hyjä! Voi hyvä Jumala. Täällä on hauska olla. Joo, kyllä. On hauska viettää kesäloma teidän kaikkien kanssa. Tai ei ihan kaikkien.